Kaverini on lähetellyt tätä kuvaa minulle useasti viime aikoina, minkä vuoksi näen sen useammin kuin se ehkä ansaitsee. Meillä oli pieni leikkimellinen väittely keskenämme siitä, mitä tunteella tämän kissan naama meille kertoo. Tähän ystäväni sanoo, lainaus. Ensinnäkin kissa osoittaa hänen absoluuttisen ylemmyytensä. Hänellä on lettuja ja smetanaa. Sinulla ei, mutta silti hän toivottaa sinut tervetulleeksi jakamaan illallisen hänen kanssaan. Jos siis hyväksyt kaikki muodollisuudet ja kunnioitat hänen auktoriteettiansa. Mutta itse luulen, että tällä kuvalla on paljon enemmän kerrottavaa. Ehkä kissan kasvot kuvaavat pyyntöä, jonkinmoista anomusta, koska vaikka letut ovat niin lähellä, he ovat sille silti niin kaukana, koska kukaan ei varmaankaan anna hänen maistaan niitä. On kiinnostavaa kysyä, mitä tämä kissa haluaa kertoa meille, millaista ideaa tämä virne. No, joka tapauksessa. En voi väittää, etteikö sen kasvot olisivat varsin ilmeikkäät ja karismaattiset. Kaunis kissa. Kaunis kuva. Tässä kuvassa vallitsee semmonen lämmin ilmapiiri, kodikkuuden tuntu. Kaikki siinä tuntuu niin eloisalta. Huomaat, nuo letut, juuri paistetut kuumat letut. Ja näin upea kissa. Tämä on jokaisen henkilöunelma. Kuka meistä ei haluaisi lautasellista lettyä ja kissaa kaveriksi? Minulla itselläni ei ole kumpaakaan. Siksi aina kun näen tämän kuvan, se tekee minut niin tyytyväiseksi.